Terve. Juoma tehtissä. Täällä on Ronin Energy Drink. Tämä pitäisi olla ihan perusversio. Testathanpas tämä. Ihan Red Bulliltä haisee. Ja minä en Red Bullista juurikaan pidä, mutta no, kokeillaan maistaa. No ei onneksi ihan niin paha kuin odotin. Mutta ei tämä kyllä herkkuakaan ole. Kyllä tässä tulee semmonen Red Bullin kopio mieleen. No. Annetaan tälle arvosanaksi vaikka semmonen 1,5/5, mutta ei kyllä yhtään enempätä. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.